Tervetuloa kotimaisen peliohjelman Gamerin pariin. Mä oon Jarkko. Ja mä olen melkein Maranellan punaiseen paitaan sonnustautunut Tontsa. Jaha, sellainen tällä kertaa. Tällä kertaa liitytään Tonterin lausumaan automerkkiin ja yritetään ajaa sen perässä niin kovaa kuin pystytään, sillä katsotaan peliä nimeltä Test Drive Ferrari Racing Legends peli, joka omistaa itsensä Ferrari-merkille. Ja me emme ole tifosi. Alkuun terveisiä sille kommentoijalle, joka kertoo, että Gamer on ihan hyvä peliohjelma, mutta ajopelejä ei osata arvioida. Tämä jakso on omistettu just sulle ja nyt varmaan nautit tästä erittäin suuresti. No mutta mennään siihen, että niin Test Drive-pelisarja on saanut alkuun vuonna 1987 ja sen jälkeen nähty aikatasaisesti lähestulkoon jokaisella pelialustalla. Onko sulla mitään Test Drive-muistaa? Koska... Ei mitään! Mä yllätyin, että tämä onkin näin vanha, että niin, ja mä että niin miten, mulla ei ollut, miten mä oon missannut tällaisen kokonaan. Mä olen pelannut ihan ensimmäistä Test Drivea kaveriluona joskus PC:llä huikeilla nelivärisillä CGA-grafiikoilla. Mulla on jäänyt mieleen se, että se auto hajosi niin kuin pienimmästäkin osumasta siihen kallion seinämään ja tuulilasi halkeili ja se oli sitten siinä. Ja sen jälkeen niin en ole Test Drive-sarjan peleihin koskenutkaan, kunnes nyt tuli tämä Ferrari Racing Legends, jota jouduimme pelaamaan. Jouduimme. Painosanalla jouduimme. Oli vähän veleistä puutetta, mutta niin saatiin tällainenkin jakso kuitenkin aikaiseksi. Ferrari Racing Legends on siis Ferrarin lisenssiä kantava rallipeli. Ajopeli. Ajopeli, mutta siis lähdetään sille, että niin onko tämä sun mielestä sitten simulaatio vai arcade? No tämä ei ole oikeastaan kumpaakaan. Tämä on taas semmoinen hyvin omituinen välimuoto, että tämä niinku yrittää niinku nuoleskella ja palvella näitä Ferrari-faneja. Tässä on yli 60 vuoden ajalta kaikki Ferrari-mallit suurin piirtein, löytyy vajaa 40 rataa, löytyy yli 50 autoa. Ajomalli on aika realistinen, mutta missään nimessä minnekään simulaation tasolle ei päästä, koska ensinnäkin Ferrari ilmoitti, että autoja ei saa säätää, koska Ferrarin autot on tehtaalla jo valmiiksi siis täydellisesti säädetty. Ai sen takia siinä oli ne driving agesit, eli ajo sukupuolitaudit niin aktiivisesti päällä koko ajan. No en mä tiedä johtuiko se siitä, mutta just se, että mitään säätöjä et pääse tekemään autoihin. Toinen on sitten tietenkin tämä vauriomallinnus, joka on kosmeettinen. Joo. Mutta siihen se jää. Se ei niinku vaikuta sen auton ajettavuuteen millään mennään lailla. Siihen vähän myöhemmin varmaan tuohon visuaaliseen ja sellaiseen puoleen, mitä tämä peli oli, mutta ruvetaan kertoa siitä, että niin, kun rupeaa pelaa Test Drive Ferrari Racing Legends peliä, niin totta kai se kampanjamoodi on tämä hallitseva asia tässä. Ja se nätisti sijoittuu kolmelle aikakaudelle. On niin sanottu kulta-aika, sen jälkeen tulee hopeaa hiuksiin ja on hopea-aika. Ja tuleekin moderni aika. Kuulostaa aika pienelle, mutta herranen aika niissä on paljon pelattavaa. Kolme aikakautta, mutta yhteensä yli 200 erilaista eventtiä, joten pelattavaa todellakin riittää. Kyllä. Ja varsinkin kun ne eventit on aika tylsiä ja itsesään toistavia. Tylsä isolla teellä! Alussa ollaan testikuski, jonka tarkoitus on vaan ajaa
joko nopeita kierroksia tai voittaa kisa tai jotain tämmöistä. Siis siinä periaatteessa kulkee semmoinen tekstimuotoinen tarina, mutta sillä miten ajaa, sillä ei ole mitään vaikutusta mihinkään. Mitään vaikutusta mihinkään, ainoa, että niin tarina etenee, jos saa nämä ehdot täytettyä, eli pitää ehkä kenties pysyä top 3, pitää lyödä rata ennätys ja niin poispäin. Mutta tosiaan tämä, että se ei tunnu sellaiselta juhlalliselta missään vaiheessa, koska oikeasti peli etenee siinä tekstimuodossa. Eli siis se on hyvin huomaatonta, että niin ainoa, kun sä ajat niin kuin yhden onnistunut kisan läpi, niin siinä tuleekin valitset, niin kuin, että niin, go to next event. Ja siinä on saman tien se teksti siinä, että mitä siinä tapahtuu. Mutta en mä niin tainnut esimerkiksi lukea sitä kauhean monta kertaa. Tai että niin, vaikka se lukikin, niin se on se Ja eikä sillä nyt ole oikeasti suurta merkitystä. Tärkeämpää on lukea se, että mikä sen tehtävän tai eventin niin se päätarkoitus on, jolla niin pääsee eteenpäin, ja sitten niihin liittyy ne lisätehtävät. Eli yleensä se on niin kisassa silleen, että päätarkoitus on päästä 3 joukkoon, mutta lisätehtävä on voittaa. Tai että sille, että aja kierros tähän aikaan, mutta lisätehtävänä on, että se pitää ajaa vielä vähän nopeampaan tai aikaan. Tai johda maksimissaan niin, yhden tai kierroksen ajan, kun kisaa ja tällaista. Ja ne on tällaisia, se tuntuu aika kurjalta, että johtuen varmaan siitä, että niin, koska mehän nyt ollaan niin mainioita ajopelien arvioijia, niin me molemmat varmaan olette aika helppoa tasoa siinä. Ja ainakin ne rewardit, mitä pitäisi saada, kun ajaa niin saatanasti, eli saada uusia autoja ja niin poispäin, niin ne tuntui aika mitättömille saavutuksille, ja niitä ei tullut kovin tiheeseen tahtiin. Ei todellakaan, se on hassua, että sen pääkampanjan lisäksi tässä on löytyy quick raceä ja Phantom, niin kuin ajetaan haamua, omaa haamuaikaa vasta. Phantom Trial. Phantom Time Trial, joo. Mutta näihin aukeaa niitä ajokeja ja ratoja vain sitä kampanjaa pelaamalla. Mikä on taas semmoinen aika omituinen ratkaisu, että haloo. Mä yritin ajaa näitä kisoja sekä easillä että normaalilla, mutta että niin tämän mun kapean kokemuksen perusteella kuitenkin, että niin ei niitä rewardeja tullut yhtään hanakammin, vaikka oli vähän vaativampi ajantaso. Ei, siis käytännössä vaikeustaso vaikuttaa siihen, että mitkä ne esimerkiksi kierrosaikavaatimukset, ne vaan laskee sitä. Että en mä huomannut, että ne tekoälykuskit olisi esimerkiksi ajanut yhtään sen paremmin tai huonommin tai mitään. Joo, ei siinä oikein mitään ollut. Okei, no mutta kun on 3 aikakautta ja sitten mennään vaikeampiin, itse asiassa ei kun ei, no se tulikin siinä jo. Kun ajetaan ensin, koko kisa ajetaan kulta-aikaa, sieltä 40-luvulta vai 50-luvulta, kun se oli, niin meno on aika easyä. Ja sitten kun halukin siirtyä vaikka hopea-aikaille, niin meno on paljon vaikeampaa. Mutta puhutaan nyt siitä, eli niin, koska näitä eventtejä oli niin paljon, niin mä vietin mun jättimäisen ajan tässä kulta-ajassa. Ja mä jotenkin tykästyin tähän retromeininkiin. Siihen mäkin niin käytin enimmäkseen aikaa, että siis se alkaa silleen avoautoilla. Joo. Missä niinkö sieltä NS-ratin takaa näkymästäkin se näkökenttä on tosi laaja, koska se sulla ei mitään tuulilasia tai kattoa siinä peittämässä näkymää, vaan se on semmoinen rehti meininki, siellä miehet nahkatakeissa ja nahkalakeissa ja ajolasit päässä vetää. Tosin ne itse kuskit, ne on todella tönkösti animoitunut. Ajappa seinä, niin se kuski on edelleen tälleen siinä. Joo, niin. Se on, joo, siinä näkyy vähän tämä sitten tähän hankia puolelle. Mä en tiedä, että niin, onko tämä Test Drive sitten vähän niin jäänyt unholaan. Ilmeisesti Test Drive Unlimited 2 oli ihan kova hitti. Tai ihan ok peli tässä vähän aikaa. 2011 oli ilmestynyt viimeisin Test Drive-pelisarjan peli. No joo, oli. Niin. Ja siis tänne Ferrari Racing Legendsin takanahan on Slightly Mad Studios, joka on tehnyt nämä Need for Speed Shiftit. Ja sen takia, kun mä aluksi rupesin pelaamaan, että tämä ajotuntuma on todella Shiftin oloinen, sitten kävin myöhemmin tutkimassa, tämä on tosiaan tämän studion tekemä, käyttää samaa pelimoottoria, niin eipä ihme. Joka käytännössä tarkoittaa sitä, että niin kauan kuin kaikki 4 kumipyörää pysyy asfaltilla, niin homma on hyvin, mutta sitten kun yksikin pyörä lipsahtaa sinne kanttareitten päälle tai puhumattakaan nurmikolle, niin sit niin kuin lähtee. Sit alkaa vaikeudet. Mä itse huomasin, että niin, vaikka sä olet nurmikolle, jos sä jaksat ja ajat siellä mahdollisimman normaalisti, niin kaikki on hyvin, mutta jos sä yrität kiilata tai niin kuin ajaa sieltä pois, niin sitten alkaa ongelmat. Eli periaatteessa se ei vaikuttanut nopeuteen mitenkään, vaikka sä oot nurmikolla ja ajat vaan mahdollisimman suoraan, niin nopeus ei putoa, se kasvaa koko ajan. Mutta jos sä rupeat sitten kurvailemaan tiukasti, niin sitten lähtee kaikki päin vittuun.
Joo, no mulla yleinen reaktio on se, että tota, sit kun se auto rupeaa lähteä lapasesta, niin se on sitä, että ensin mennään toisen laitaan, sitten toisen laitaan. No joo, ja sitten saa mitenkään vakautettua siihen keskelle. Kyllä se näin vähän meni siinä. Miten muuten, tota, niin, mä sitten kun rupesin sitten ihan vaan tuli hätätä sille, että jumalauta, pitää äkkiä testaa näitä kaikkia juttuja, niin tota, jumalauta se loikkaus siitä lepposasta Golden Ageista, siitä avoautosta ja näistä, sitten kun siirtyi esimerkiksi Silver Ageen, niin se vaikeustason nouseminen oli jotain aivan järkyttävää. Mä olin todella yllättynyt siitä. Mä pelasin sitä valehtelematta joku tuntia vartti sitä Silver Agein ensimmäistä eventtiä. Enkä meinannut millään päästä sen vaaditun ajan alle. Että mä niinku jäin aina joku sekuntin tai kaksi siitä ja Jarkolle huusi Facebookista. No, käytin kaikki kolme kirosanaa, ne mitkä mä osaan. Niin. Perkele, saatana ja kyrpä yllättäen. Ei oo. Mut sit kun pääs siitä, niin sitten se vaikeustaso taas laski. Niin että ne eventit meni sille läpi, jos ei nyt ensimmäisellä, pääsit, niin viime... Sä pääsit siihen tatsiin messiin, minkä se vaati. Ei. Ei vai? Ei, koska siis se Silver Agein ensimmäinen eventti, se vaati käytännössä puhtaan kierroksen tai kahden puhtaan kierroksen ajamista. Mut sitten taas sen jälkeiset eventit, niin saa vähän pyöriä, saa vähän kolaroida sun muuta. Ja se oli niinku taas epäkonsistenttia. Sitten kun siirtyi sinne Golden Agein, eikä siis Modern Agein, anteeksi, niin siinä sitten, en kerta kaikkiaan vaan päässyt sitä enää läpi. Se niin kuin antaa sulle ne vaatimukset, mitä pitää tehdä, mutta se ei niin kuin missään vaiheessa sano, että sä et saakaan käydä niin kuin nurmikon puolella ollenkaan. Oletko uuden ollut? En mä vielä. Mikä niin kuin yleensä niissä kisoissa, jos käy niin kuin, vähän oikase, niin se tulee niin kuin ensimmäinen varoitus, toinen varoitus, oliko kolmannesta varoituksesta sitten sut hylätä. Mutta tossa niin kuin, saman tien vaan, no ei ollut clean lap, uusiksi vaan, you have to try harder. Ja siinä kohtaa sitten, kun olin sitä jonkun puoli tuntia yrittänyt, että antaa olla, että palataan tänne Golden Ageen, että tää oli paljon hauskempaa. Osansa siitä vaikeustasosta nimenomaan tekee ne fysiikat, jotka, niin kuin sanottiin, että niin kauan kun auto pysyy siinä tiellä, niin kaikki on hyvin. Mutta eikö tämä just niin tee siitä, että tämä peli ei ole niin arkoilija, vaan se on aika simulaatio? Että, niin, koska mulla oli sellainen fiilis, että niin, tämä peli kuitenkin... Mun mielestä se haluaisi olla niinku The Ultimate Ferrari-peli. Sitähän se haluaa. Siis se ajomalli on realistinen ja se on silleen aika anteeksi antamaton. Se ei niinku, jos teet virheitä, niin se on yleensä sitten siinä, että mulla kävi monta kertaa sille, että kisa hävittiin jo ensimmäisessä mutkassa. Et kisoja ei voi voittaa ensimmäisessä mutkassa, mutta ne voi kyllä hävitä siinä hyvin, hyvin monta kertaa. Niin, varmasti kyllä, mutta siinähän sitä sitten hoonailtiin ratoja aika paljon, mutta näitä ratoja ennen kuin ne kaikki aukeaa, niin siinä kyllä tulee tutuksi aika monet radat, että niin siinä joutuu hervet, ainakin tässä Golden Ages, joka oli tämä meidän päämoodi, mitä pelattiin. Ei, todellakaan me ei pelattu koko vitun peliä läpi, tässä oli niin, vaikka sitä pelasi, niin se näytti vittu 5%, että oli niin kuin mennyt edes. Tässä on niin paljon pelattavaa, että niin, te ette tajukkaa. Ja sen takia, että niin, se on turha ruveta ulisee siellä yhtään, että ei olla pelattu kunnolla. Kyllä me yritettiin, mutta kun tämä peli AC ei ole kauhean hauskaa pelattavaa, eikä se palkinut mitenkään. Se ei tuntunut missään, se pelaaminen. Ja se nimenomaan tuntui musta siltä, että se peli rankaisee virheistä. Se rankaisee pelaajaa. Jos et pääse eventtiin läpi, niin siinäpä oot. Mitä voit tehdä? Voit yrittää uudelleen. Eteenpäin ei pääse mitenkään muuten kuin silleen, että eventtejä suorittamalla. Ei se on, joo, nimet pitää pelata niin saatanasti. Totta kai jokainen näistä aikakausista, mitä tämä peli tarjoaa siinä, ne on heti, jokaisen niistä voi niinku aloittaa, että niin sä voit aloittaa joku kultaijan tai sitten modernin tai Silver Agein, mutta että niin niistä on vaan se eka, ja tosiaan, että jos haluat niistä eteenpäin, niin sitten... Kyllä, siis käytännössä sulla on aina vaan kolme eri eventtiä, mitä sä voit tehdä. Joo. Ja jos et missään niissä pääse eteenpäin, niin sitten ootko silleen... Sit vaan yrität ajaa paremmin ja myönnän, ei osattu. Minä en ollut päässyt eteenpäin enää. Dirt Showdown oli paljon helpompi. Joo, ja siis jos pelin pitäisi tuottaa nautintoa, niin tää oli semmoista
hemmetin hampaat irvessä vääntämistä, virheiden välttämistä. Ei se ole kivaa. Ja hyvänä aika, mä luin Tontsan Facebook-viestejä, niin kyllä se poika yritti aika saatanasti. Että mä olisin, että siinähän kokeilet. Okei, no onhan tässä muuten joku kampanjamoodi. Mainittu jo Phantom Trial-moodi, jossa saa ajaa sitä omaa kummitustaan vastaan parhaita kierrosia kohtaan. Mutta mitä se sitten nettipeli? No sehän kompastui heti alkumetreillä. Siellä on, että niin, siinä oli sama ilmiö kuin tässä Inversionissa, että niin, ei vaan löydy ketään ja tulee jatkoista tätä, että niin, session error. Ei vaan tule, ei, mä en päässyt kertaakaan yrittämään nettiin. Mä pääsin pelaamaan kaksi kertaa jopa. Okay. Toisella kerralla tuli yksi kaveri, siis tässä sai niinkö, mä en muista missä toisessa ajopelissä, joka mä arvioitin tässä jonkin aika sitten, niin sai laittaa niitä AI-kuskeja täyttämään. Joo, joo kyllä sai, siinä sai säätää sen kyllä. Niin, niin. Ensin oli kaksi kuskia niin oikeita ja sitten seuraavalla kerralla oli jopa kolme. Mutta käytännössä homma meni silleen, että ensimmäisellä kerralla jotenkin silleen, että noin puolen kierroksen jälkeen se ihmiskaveri vaan lopetti. Se vaan niin pysäytti autonsa sinne eikä enää ajanut mihinkään. Oletko varma, että sille vaan katkenut yhteys? No se voi olla. Mm. Ja sillä toisella kerralla se kolmas kuski, se lähti ennen kuin se kisa edes loppujen lopuksi starttasi. Ja, mitä? Niin. Ai niin, okei, se tuli aloitusruudun, mä ajattelin, että se lähti niinku liikkeelle. Joo, ei. Se vaan niinku, homma lähti, että kolme kuskia oli mukana ihmisiä, mutta se ei vaan niinku edes lähtenyt lähtöviivalta mihinkään. Mun mielestä se on niinku aika vaikea ymmärtää näin niinku peliarvioja, joita me ollaan kieltämättä. No kylläpä sä korostat sitä nyt. Kyllä, mä sanon, jäi, siellä on gamerin ryhmässä yksi video, jonka mä tein. Niin tuota niin, siis näin niinku, että niin, kyllä mä olettaisin, että nettipelissä aina jotain löytyy. Että sieltä on aika hämmentävä, että niin näinkin peli, että siinä Ferrari. Luulisin, että sieltä just ei nää tifosot, vai mitä nämä oli? Tifosot, niin. Ne tifosot, mikä oli nää tätä Ferrari-faneja, että niitä olisi siinä netissä. Mutta niin, mun mielestä aika hämmentävä, että niin ei vaan löydy. Tai niin, että niin, just että löytyy näin vaan naftisti. Että niin, onko se, että nettipeli loppujen se ei ole niin suosittua, vai onko se vain, että tätä peliä ei yksinkertaisesti kukaan osta? Vaikea sanoa. Mutta siis jos ajatellaan ihan tekniseltä kannalta tätä peliä, niin kyllähän tämä näyttää hyvältä. Autot on todella yksityiskohtaisia, niistä löytyy useita eri kamerakulmia. Mä itse tykkäsin pelata tuosta niin kuin konepelin päältä. No okei, tämä on taas tämä, että toiset vannoo, että niin se pitää olla se rattinäkymä. Joo, niin, joo, kyllä. Näitä palvellaan. Joo. Jokaisesta autosta löytyy se rattinäkymä. Joo. Ja tosiaan, no ne radat ei ollut mitenkään erityisen hyvännäköisiä, kyllä ne tunnistaa esikuvikseen, mutta varsinkin joissakin radoissa. Mistä ne tunnistat esikuvikseen? No mä oon pelannut kaikissa muissa peleissä niitä, niin sen verran paljon. Forzassa ja Gran Turismo. Niin, sulla on se Gran Turismo. Niin, nimenomaan, kyllä sieltä kaikki aivan. Montsat sun muut tunnistaa. Joo, niin. Mutta siellä niin jotkut pusikot ja kyltit, ne vilkkuu todella inhottavasti. Ja samoin tässä ei ole mitään niin yöajoa, siis löytyy niin radoista on niin aamu, päivä ja iltamuodot tai sitten aurinko paistaa tai on pilvistä, mutta ei mitään vesisadetta tai muutenkaan niin ajon aikana muuttuvaa dynaamista säätä. Tässä on aika semmoista kliinistä touhua loppujen lopuksi ja se oli niin se, mikä mulle jäi päällimmäisenä mieleen. Tämä on semmoista kliinistä virheiden välttämistä, joka ei ole hauskaa. Se ei ole hauskaa. Kerro vielä se pointti, mä luen sen käsikirjoitusta, mikä oli tämä pointti, että jos tätä kampanjaa pelaa orjallisesti, niin siihen ei voi vaikuttaa siihen omaan... Kerrot sen jo, et kerron. Se sun oman kuskin kohtalo on jatkuvasti niin huonosti kirjoitettu, että sekään ei palkitse millään tavalla. Joo, siis se on jännä, että siis, tavallaan kun aloitetaan aina kakkoskuskina ja sun pitää niin testata sitä autoa mukaan, että se ykköskuski pärjäisi. Ja vaikka itse voittaa ne kilpailut, niin silti tarina etenee sille, että se rallikaveri voittaa maailmanmestaruuden. Ja sun pitää vaan tukea sitä. Niin. Ja mutta sitten kun siirrytään sinne Silver Ageen, sitten se oli jännä, että tallikaveri olikin siirtynyt toiseen talliin. Ja oma tallikaveri oli nainen. Se oli aika jännittävä yksityiskohta. Italialaiset naiset. Mieleen ja muutenkin meille jäi tämä, että niin peli näyttää välillä vähän ankiahkolle, mutta niin äänet. Mä itse asiassa, kun mä pelasin sitä pakkopullon kautta, niin mulla oli Esa Pakarisen Meiltähän tänä käy 10 CD:n boksi soimassa taustalla koko ajan. Mä en kuunnellut niitä. Kerro mulle, kuulostiko moottori hyvältä? Siis alussa mä ajattelin, että onpas miehekkään kuuluisat moottoriäänet. Sitten se olikin sun vatsa. Ei, vaan
pidemmän päälle se rupesi riipimään korvia todella pahasti. Siis mun oliko paremmat kuin mudissa? No, paremmat kuin mudissa oli joo, mutta siis silleen sen Golden Agein aikojen kuskeja mulla käy sääliksi, jos ne autot on oikeasti kuulostanut siltä, koska ne on todennäköisesti ollut kuuroja sitten. Ei, vaan se on todella riipivää se ääni. Mutta mistä on sanottava, mikä oli hyvää, niin se renkaiden vinkumisääni. Se ei ole semmoista kalmanneiden valitusta niin tuossa Gran Turismossa, vaan se niin muuttuu silleen sopivasti, kun kuulee sen, että nyt alkaa niin lipsumaan, nyt rupeaa pito loppumaan. Okei. Okay. Eli se onnistui siinä? No, kyllä ja ei. Siis välillä mä joudun oikeasti niin vaan ottamaan kuulokkeet pois päästä. Mä en pystynyt kuuntelemaan sitä moottoriulina, koska se oli semmoista. Toivottavasti tämä kuulostaa yhtä inhottavalta teillekin. Sama ääni kuuluu Tontsan hotellihuoneesta häivyyn. Pakko palata vielä kerran siihen vaikeustasoon, koska just se, että kun se peli ei anna pelaajalle välillä niin mitään anteeksi, niin kyllä helpoimmalla tasolla, niin se johtaa siihen, että mulla rupesi sille otsasuoni tykyttämään ja psyyke rupesi hajoamaan niin suomalaisella olympiaurheilijalla, että siinä, just siinä ratkaisevassa paikassa sitten taas tulee se virhe ja kaikki menee vituiksi. Oli kyllä. Siis tää on tää, se, no itse asiassa on aika yleistä missä tahansa ajopelissä, mitä mä itse pelaan. Että niin just niin se, että niin vaikka siihen yrittää keskittyä ja mä yritän niin aina päättää, että niin mä en tuijota sitä kelloa, että mä yritän voittaa sen ajaa tällaista. Ja sitten, mutta silti se vika mutka, se vitun vika mutka on aina se, että siitä se vittu kusee reisille ja muija huuta kuin sohvan pilalla. Joo, siis jostain syystä niin kuin mulla on vaan todella huonot hermot ja huono paineensietokyky, että sitten se homma kusahtaa, sitten taas otetaan uusiksi, joka johtaa siihen, että sitten ruvetaan niin yliyrittämään, ja sitten se menee vielä enemmän niin munille, että ei tule mistään mitään. Se on ihan totta, niin kuin, että niin mä testasin tätä, että niin tässä totta kai se on silleen Forza-tyyliin ja Gran Turismo-tyyliin ajoneuvon neuvojan päälle tai pois, ja mä testasin molempiin, testasin loppupeleissä mä pelasin normaalilla ilman sitä niin kuin ajolinjan neuvojaa. Ja niin siinä mä sitten ymmärsin silleen, että niin mä olin silleen, että okei, tää on ihan ok, mä hyväksyn sen, että niin ilman tätä mä en pärjää silleen. Niin kuin, mutta että niin, sitten kun tosiaan se pelasi siellä iisillä ja niin silti mokaa, vaikka yrittää noudattaa sitä vinkkiä, että milloin jarruttaa tällaista, niin on se, että niin, tää on vaan vittu omaa vikaa. Että jos mutka menee pitkälle ja olla siellä hiekalla, niin sä oot ite mokannut sen. Että se on vaan sun oma vika, sä et vaan handlaa näitä tilanteita. Kyllä, siis en mä missään vaiheessa niinku peliä syyttänyt siitä, että ajomalli on realistinen, mutta se ei anna anteeksi, jonka takia mä olisin halunnut, että tämä olisi niinku suonut semmoisen takaisinkelasmahdollisuuksen, niin kuin esimerkiksi Forzassa tai Dirtissä. Tai, no ei, tässä niin. Oli ainoastaan, että selektiä painamalla. Se on restart ja sillä siisti. Ei, kun selektiä painaa palaa radalle. No joo, mutta ei sekään auta paljon. Mulla itse asiassa yllättävän paljon auttoi, rakas ystävä, oli se, että niin, se ei rankassu siitä juurikaan, että sä käytit sitä, koska niin se sun kilpakumppani, kun sun pitäisi mennä se eventeissä voittaa, niin se ei ehtinyt sun edelle. Se oli erittäin helpottava mennä. No joo, mutta se johtui just siitä helposta vaikeustasosta. Että se voi olla kyllä joo. Välillä osa eventeistä meni silleen, että ne voitti silleen vasen käsi tuolla housuissa. Ja sitten tosiaan välillä oli silleen, että oli pakko niinku keskittyä todella paljon, kyllä. Eikä siltikään mennyt onnistua. Mikä on, kun ne taidot riitä? Mikä on, kun taidot ei riitä? Mä voisin tiivistää tää, että tää on semmoisille ihmisille, jotka niinku kaipaa ajopeleistä haastetta. Sitä tää tarjoaa. Mä en sano, että tää olisi liian vaikea, tää on haastava. Mutta palkitsiko se sen haasteen jälkeen? Ei, ei. Tää on tylsä. Niin. Niin, se on, tää on valitettavan tylsä. Pelaajat, jotka tykkää haastata, mutta ei halua palkintoja, niin ostakaa tää niin, peli. Siis, anteeksi, nyt ei voi napsauttaa kelloa, että kello on näin paljon. Mä mainitsin ensimmäisen kerran trofit. Ai nyt tuli, herran eikö, kaksi jaksoa kuvattu ennen, niin sanotaankaan sanoa trofeista. Niin, tää joo. Jakaa trofeja tai achievementtia todella niukasti. Se on silleen, että kun ne on jaettu ne aikakaudet niihin tehtäviin. Aina kun saat sen kokonaisuuden valmiiksi, niin sen jälkeen tulee. Mm-hmm. Housuihin. Yksi. Niin, joo, yksi pieni pronssinen. Ja samoin te sitten niistä kertyy pisteitä, joista kasvaa se sun ajotaso, niin niistä tulee myös sitten
Mutta ei he lähdelle siihen tahtiin, että olisi jaksanut niiden takia yrittää. Ei todellakaan. Mielenkiinto vaan loppu. Mielenkiinto loppu, vaikka Ferrari on iso nimi rallititteleissä. Ajoo, ne ei tee mitään ralliautoja. Yritän nyt ymmärtää jo. Mä en halua ikinä ymmärtää moottoriurheilua. Tämä on mun pyhä lupaus partion kunniasanalla. Mä olin partiossa aikoina, mutta mä olin tyttöjen ryhmässä. Mä salasin sen mun ala-asteelta, koska mä olin vaan sellainen poikkeus. Ja sen, mä olin purssitytöt nimessä ryhmästä, mutta mä valehtelin kavereille, että se on purssipojat. Mä olin ainoa poika tyttöjen keskellä. Kävi flaksi niin koko ajan. Ensi viikolla varmaan... Ensi viikolla jotain ihan taas muuta. Peace.